actually, if this is half buried or if it's too high, it's going to look really weird. And if you're doing such a big striking picture, you need to make it. No niin, elikkä nyt sitten on tota, nyt mennään tässä tota iltaa taas, eikö mennään tässä yöllä. Joo, mä nyt ajattelin tässä vaan päivittää tässä. Kertomustani. Aika joku ajattelee, että mitä tuo idiootti tuolla nyt taas mölisee, mutta tota, onhan sitä niin kuin sananvapaus ihmiselle ja saa sanoa, niin kuin, että onneksi saa tätä jonnekin puhua, että kun ei oikein ihmisiä kyllä puhua, niin tosiaankin. Oli todella harvinaista, mutta tässä elämässä on saanut jonkinlaista läheisyyttä. Että tota, sanotaan, että ei ehkä mitään niin kuin elämän prinssiä, mutta kuitenkin, että jonkinlaista läheisyyttäkin saanut ja olen tässä tutustunut yhteen uuteen ihmiseen, mutta ei ollut kyllä aika pettymystä. Varmasti sitä alkoholiongelmaa aika todella pahaa, että tutustuin sellaiseen ihmiseen, jolla niin paha alkoholiongelma, että mä olen ajatellut, että hän ei välttämättä elä niinku kovin pitkään, että on kyllä sillä tavalla niinku aika niin järkyttävää sinänsä niinku. Mä en nyt edes viitsi tässä kertoa mitään ihmeempää, mutta kuitenkin, että semmoista juomista, mitä mä en ole niinku nähnyt oikeastaan niinku elämässäni, niin mä olin nähnyt sitten läheltä ja oikeastaan niinku jollakin lailla tullut sellainen niinku tunne, että toi niinku juominen ja semmoinen joku syömisääri, niin niissä onhan semmoista samaa tota niin piirrettä, että sitten semmoista niinku pakonomaista toimintaa, että todellakin tämä ihminen, mikä mä niinku tutustuin, niin tämä on aika tota huonossa jamassa. Ja tota, olisi sillä tavalla surullista, että en kyllä sano, että hän voisi niin lopettaa juomisen, mutta hän ei niin yhdessään pysty. Tietenkin mulla on tullut sellainen tunne, että hän niin kuin, sitä valehtelee mulle, tai sitten hän valehtelee itsensä. Mutta mä jotenkin vaan voin ymmärtää sitä, että minkä takia ihminen niin sanoi, että hän haluaisi lopettaa, että se ei niin kuin, vaan niin kuin, ottaa vaan lisää ja juominen ja jotain niin kuin, siis päivittäistä ja sellaista niin kuin, aivan järkyttävää, että se tämä tyyppi, minkä mä tapasin, tässä kävin paikallisessa tuossa talvella jotain. No, on vaan sekin. Siellä on sen niinku elämän kokemusta niinku näin, mutta jotenkin tuntuu sellaiselta surulliselta, että tota, mä en jotenkin voi oikein ymmärtää, että miten ihminen ajaa sellaisen jamaa, että sitten niinku joka päivä pitää niinku ryypätä ja todellakin niinku. Sieltä on monet, että se ei enää niinku ruokaa maistu siellä siinä vaiheessa, että todella niinku surullista jotenkin. And you grown out of it. So that's not too bad. Well, your mom told me when I came, didn't she, that you were very good at growing things. Aika surullista. What do you think?
Okay, so we've got a few extra things here for you today. We've got lettuces and chives, which are like little onions that Flady sells. Some peas, beetroot. Ja tietenkin mulla on se päässä se himilause. When love and death embrace. Eli milloin rakkaus ja kuulma yhdistyvät. Ja mulla tuli mieleen tää niinku, tää mies sitten. Jotenkin tuntuu, että se oli siinä pisteessä, että saattaa olla maksakirroosia. Tiedä, että näkeekö ensi kesää tai käyläsyykyssä. Mutta ei ole mitään niin kuin ihmettä tapahtunut tai jotain uskoa tuota tällaista. Veikkaan, että ei ole kauan niin välttämättä. Hänellä ei sitten ole niin erityisen vahva risuskalu. Aika huono tehdä tällaista tällä kertaa.